Teipattu. Joo. Onko hieno? On. Ei se halua mennä enää kiinni. Tää auto on muuttunut vähän, kun viimeksi kuvattiin tää. Alusta on maalattukin. Joo, se on nyt Lassepä. Lasse Fab. Joo. Tämä pirulainen. Se on lipsahtanut mun sormista liian monta kertaa tänään. No niin, otetaanpa uusiksi Miten niin? tää tuulilasin laittaminen. Terve. Terve. Äskeisen pitää sen verran kommentoida. Meni sanoa, että mulla katos sähköt tuolta pihalta, niin nää se levitissä. Niinkö? Joo. No. Siellä oli sulake yksi lauennut, niin mä en oo tehnyt mitään väärin. Ja en mä edes tee oikeastaan sähkökytkentöjä, mitään isompia. Eli kenen virhe tää oli alle nyt? 110, ainoastaan alle 110 kilovolttia. Ja mä teen. En mene yhtään sen yli. Tämä mä otan. Teipattu. Joo. Onko hieno? On. Se oli meidän toimitusjohtaja. Se on siis sulla vielä tämmösiä. Niin me verkkokapa. Onko hyvät? No onko hyvät? Mua ei tarvitse kuunnella näitä enää, näitä ketään. Okei. Okay. Mulla soi täällä ratio vaan ja... Mä Tiedätkö? Elät ihan toinen elämä nyt. Nimenomaan. Joo. Nää on oikeesti hyvät, kun nää on mulla näin. Välillä ne on näin päässä ja sitten kun tulee kato puhelu, niin sitten kun ei malttaisi lopettaa mitään hommaa. Niin sitten vaan laskea, No panna yhden napin tuolta, niin taas mennään. Multitasking. Ja mä en tiedä mistä täällä täytyy olla joku ydinreaktori tai joku, mistä tää virta tulee, koska se ei lopu. Eikö? No ei. Tästä luurista loppuu. Monta kertaa ennen kuin tuo loppuu. Ei ole loppunut kertaakaan, mä lajannut pari kertaa. Kun on ollut vaan pöydällä, niin heittänyt laturiin, mutta... Siellä on laadukas varmaan tavara. joku semmonen. En tiedä selviääkö hengissä, jos näitä pitää katsoa päässäkään. Okei. Mutta on siinä varmaan sen verran säteilyä ja Joo. muuta juttua. Mutta niistä me ei vastata. Omalla vastuulla. Ei mä lähde hommiin. Joo. Kameralla. On hieno kojelauta. On. Ja puuttuu vielä vaan tärkeä, eli Tää auto on muuttunut vähän, kun viimeksi kuvattiin tää. milloin mun kuvattu? No on se monta viikkoa. Joo, me ollaan vähän värkkääty konkereita tuossa muilta hommista. On tapahtunut aika paljon tällä. Juu. Se on maalattu. Joo, siihen on tullut maali. Sitten siihen on tullut mitäs kaikki. No kojeen lauta tuli tänään justi nukkauksesta ja siihen tulee vielä Black Smoken teilti tuolta. Mikä nyt on vielä valkoisena. Tulee Joo. vaan siisti. Sitten on tosiaan sähköt saatiin värkättyä aika lailla. Joo. Siitä ei puutu. No, pyyhkijälle pitäisi vielä paikka. Moottori on melkein kasattu. Alkaa ole sitä vaan, että tuo mitäs se nyt oikeastaan on nokat paikalleen ja ajoittain. Se kiinni on hyvällä mallilla. Terve. Terve. Olisiko mainoskatko? Se voisi olla, ja Car Vertical luonnollisesti, ja koodilla Black Smoke sillä 20 pinnaa alennusta raportista, ja koodilla Poro, niin saa tämmösen lakiin, niin ei yhtä alennusta. Ja siihen tulee varmaan lukemaan, että koodi on virheellinen, mutta se ei estä sitä tilaamasta. Elikkä tämmöisiä löytyy myös verkkokaupasta. Ihan kohta, jos ei löydy nyt justiin, niin käy huomenna kahtomassa.
Tuli tupla mainos tänne nyt. Tää on reindeer. Oi. Aitoa nahkaa ja made in linnusperä. Kyllä. Kokkola linnusperä. Ei huono. Ei huono. Käy kattoo esimerkkiajoneuvo. Meillä on esimerkkiajoneuvo Mercedes-Benz E-Class dieseli 212. Aika perussetti. Vaatii huomiota käyttötarkoitus. Onko ollut ambulanssina, onko ollut paloautona, en usko. Mä luulen, että se on ollut taksina. Ja kyllähän täällä viitteet on. Farmari. Ei oo muuten ihan karvalakki. Sehän on ihan aidot nahkapenkit nimittäin. Ajoneuvo on käytetty taksina. Skibidi Veinau. Ja 900 tonnia ajettu. Rullattu 900 tonnia. Kyllä. Nää selviää Carverticalla. Koilla Black Smoke 20 alennusta. Hae raportti koodilla Black Smoke ja käy samalla vaikka ostaa tämmönen lakki verkkokaupasta. Huhhuh, ja on aitoa nahkaa. Ei se halua mennä enää kiinni. Onko se nyt jotain? Niin, laitettiin me nuo Airjacks. ilmatunkit. Joo. Niille tehtiin tellingin tuonne. Se on kuule nappia painaa, niin se hyppää tuo peräilma. Ku ajaa. No toivottavasti ei sillä. Toivottavasti ei. Juu. Flippaa pien. Joo. Nuo on aika makeet. Joo. Siinä on vaan se, että meillä pitäisi olla ilmeisesti joku isompi pullo, Joo. mutta sitten otetaan se paineilma, että se ei nouse ihan vielä paarille pikkukompuralla, että vaatii vähän enempi painetta. Sitten. Joo, naftalinjat meidän pitää yllä tehdä ja vesilinjat takaa eteen. Isot linjat aina 20. Mutta siinä on periaatteessa niinku lyödään nyt puijut paikalleen, paitsi peräpulukka. Just sen takia, että saadaan tehtyä linjat tuonne. Sitten saa oikeastaan kasata kuidut loppuun. Kyllä. Laittaa käyntiin kohta. Rupee olemaan valmis kohta. Joo, kyllä se siitä vaan vauhilla menee. Vähän konfailua sitten Lasse hoitaa sen. Saadaan esim. Flekti, niin täällä on nyt tuo. Tämä on ns. Pääflekti, mitä käytetään ensimmäisenä. Ja sitten jos rupee lämmöt karkaa, niin ruvetaan käyttämään kahta muuta. Minimoijia virrankulutus. Alusta on maalattukin. Joo, se on nyt Lasse Fab. Lasse Fab. Joo. Se on spesiaalialusti. Sinne laitetaan vielä Jyrki tulosti, Tarra tulosti, millä tarroja, niin numeroja ja sitten vielä Okei. vastaavan tyyliin, kun ne alun perin on. Niin. Et ei menee sekaisin. Niin. Tankki, täyttö tuli tuohon. Sitten meillä on tasomittaus tankissa. Joo. Ei tullut valutettua täyttöputkia täyteen. Se on muuten tympiä, kun sitä ei tiedä, niin sehän tullut täältä yli sitten. On pitkin kuituja. Niin pleksit tuli, takapleksi ja sitten ovi. Kilpuri tuli takaisin maalaamolta. Ei ku teippaukselta. Joo, kävi jo teippauksia. Terve! On tuo mainos. Joo, taas. Teemme polttoainelinjoja. Hyvä. Erittäin hyvä. Joo, tää oli tällä kertaa ihan kivaa tuo maanletku, niin tässä on tupla-armeera. On tää päällyvuori ja sitten on siellä alla se armeeraus. Niin normaalisti on ollut ongelma, kun on pelkkä se metalliarmeeraus, niin. Se köväät vaikka rälläkellä poikki tai millä vaan, niin se lähtee heti pingottaan karkuun siitä ja sitten tää holkkitympeen laittaa. Siitä yli, niin on joutunut teippaamaan sitä. Että pystyy laittamaan ja tökkii sormia ja kaikkia ilkiä, niin näissä se ei lähde karkuun, kun tää estää tämän ulkokuorisen. Niin on mukava. On. Tosi hyvä. Kohta startataan. Hyvän näköistä on. Mitä sä sanoit? Kohta startataan. Ui. Joo, meillä alkaa olemaan siellä jo aika hyvin kaikki paikalla. Tulee lisää työvoima. Mä nyt vähän ihmettelen.
Jos näyttäisi ainakin tekevän. Hyvää iltaa. Joo, sä sanoit. Että kohta on startti. Oliko muuta? Ei varmaan sen kummempi, että siellä on moottori nipussa ja aski nakattiin paikalleen ja Kyllä. no tietenkin kytkinpakettikin. Joo. Heckblommilta tuli tuo Tenasi Joo. setti, tuplalevykytkin. Kyllä pitää. Pitää varmasti. Autoakin voisi ehkä nostaa, mutta sitten tää ehkä sopuu suutta nyt molemmille Reijolle ja mulle. Sä oot kurottelee ja mä joon kyykki. Joo. Hyvin menee. Onko tuolla? On. Putosi. Se oli 42. kerta. No niin vähän vielä. On aika kurja laittaa tänne paikalle. Mitäs Paavo? Mitäs tässä? Mä kysyn. Vähän kun se lämpes vähän se pikkusen tuo. Pikkusen. Niin, on muuttanut muotoonsa sen verran, ettei taho saada millään tätä pikkuturpon kannaketta tonne noin niin ruuveja. Ja ne on tuolla vähän kurjassa välissä. Niin jenkoille. Niin. Kun sen laitat tohon sormien väliin ja sitten yrität niillä pyörittää, niin se lipsahtaa joskus. Sen verran, että nyt mä vedän tupakin, vaikka ei videoilla sais vetää tupakin. Mutta se on aivan ok mulle. Kiitos Joo. tästä. Eikö tälle lähdetään ajamaan ensi viikona? Aina, joo. Joo. Nyt se oli jo äsken käynnissä, mutta nyt on perjantaina. Perjantai-iltapäivä. Joo. Bussi pitäisi hakea. Meikö sä hakea Pietarsaaresta bussi? Mulla ei oo bussikortti. Okei. Ei saa ajaa. Voi hyvänen aika. Se pitäisi hakea ja sitten tämä pitäisi laittaa heti maanantaina aamuna Ani varhain bussiin. Lähtien. Lähdekö sä mukaan? Joo, mä tuun mukaan. Hyvä. Eikö tuo uusi auto tule mukaan? No jos ne nyt saa kuntoon sen, kun se on vähän... Siinähän on aika monta miestä nyt sen ympärillä häärää. Siellä on 5. Onko näyttääkö tää sun mielestä epäreilulta? Ei. Kyllä se tästä. Losin pulttipyssy. Häh? Losin pulttipyssy. No niin, ota siitä. Kiitos.
Joo, eli testipäivät Joo, on mä en tulossa. tiedä vielä, että onko Teemu lähdössä. Toivottavasti on. Se on vähän niinku Jaha. kuljettaja. Se ei Ai. ole niin kauhean innokas testaamaan, se tykkää ajaa vaan kisoja. Se ei kuulosta oikealta mun korvissa. Ei monen mukaan. Mutta se niin se tykkää tehdä, että se, Joo. kyllä se varmaan tulee. Me ollaan sitä vähän tuossa hoijeltu, pyydetty ja aneltu. Kyllä mä luulen. Mä rupean onkimaan tuota pulttia. Eikö se ole jäänyt jonnekin tonne väliin? Tämä pirulainen. Se on lipsahtanut mun sormista liian monta kertaa tänään. Pitäisikö keksiä jotain ratkaisut tolle, että ei... Joo, se pannaan kil- paikalle eikä ikinä irroteta. Joo. Ja nyt se ei enää yhtä kertaa lipsaha, nyt mä oon niinku Tai ettei kilpailun aikana mene aika hukkaan, kun... Onneksi meillä ei oo paraturpoja, oh. koska Että jos- ei kyllä tämä nyt Pahkalan Joni on sen verran näppärä sormen, että se menee tuonne. Kyllä se sen saa, mutta on se vähän ahas. Joo. Ei se ihan herkästi sinne mene. Tiivisteet muuten nyt. Näin ja vielä kireillä. Tuolla välissä ei ole mitään tiivistettä, mutta se tiivistyy alumiiniin. Siellä on prikka. Siellä on prikka. Joo, Ei siinä olekaan ollut niin. hyvä tulee. Eikä se auta, kun ruvetaan hitsaamaan taas maski päähän ja suu kiinni. Ai sä oot vielä valmis? Tää putki on valmis tämä. Mutta änkkä pitää siellä tehdä. Joo. N-vaimentaja. On vähän mikillä turrottu, pitää nyt tikillä korjata. Joo. No mitä tapahtui tällä nyt? Jarruihin tuli viimeiset osat. Kasaillaan paikalleen. Pedalboxien paikallaan kaasupoli pärkättynä. Väykyosa kuule passas sinne. Miksi mä en nyt muista tuota pedalbox valmistaja? No, NP Parts. NP Parts, joo, kyllä. Väykyn kaasupolianturi. Okei. Jarruletkut, loput paikalleen, nipat. Jarrunesteet sisään ja päästään ilmaan. Pystyyn saajaan. Sitten meillä puuttuu tämä pakari. Ja tiivistyshommia kori. Ovien tiivistetä puuttuu. Tuolla missä takaovet on poistettu, siellä vähän Joo. liimauksia. Kyllä tämä tästä. Joo. Pikku hässäkkä. Sitten tuo tankkihomma. Nukelta tuli tuo Driftmaster-sääntöjen mukana. Eli Driftmasterissa on vähän vaadittu FIA hyväksytty tankki, jossa pitää olla niin sanottu bladderi, eli tuommoinen joustava sisäpussi. Jos tulee kolari, se menee kasaan. Ei saa olla tupla-alumiinitankki, ei käy, se on kielletty. Pitää olla sisäpussillinen tankki, joka kestää mennä kasaan ja pysyy ehjänä. Joo. Joku verran. Nukelta. Jonkun verran siisti osa, joo. Nukelta tuli Joo. nuo osat. Ja CFC on nyt, meillä oli se low profile malli. Se menee liian syvälle tuonne tankkiin. Tuo tankki on niin matala, niin tuli tuo oikea. Jos on tuo kansi tavallaan koholla, niin sitä sisäpuolella tankissa on enemmän tilaa. Okei. Ilmarika saa nuo polttoainepumput, CFC-unit ja tankki paikalle. Ja sitten päästään töräyttämään pakoputkin kanssa käyntiin. Yes. Jännä. Ja maanantaina vedetään. Joo, niin mä kuulin, että... Nyt on perjantaipäivä, maanantai ajetaan ensi testi. Loppuviikko sitten ajetaan lisää testiä, Joona tulee ajan kanssa. Joo. Jännittääkö yhtään? Ei jännitä vähän. Miten tää toimii? Mä oon Tai... niin intoa täynnä. Joo. Aivan kerrassa on siistiä. Joo. Jotenkin vähän niinku Unreal Onko? on. Ite päästä ajaa tämmöstä lotteroa. Ai joo. Aattelee. Joo. Ei Lasse voi olla sikään päivänä omasta pussista rahaa, mutta onneksi on näitä rahamiehiä täällä. Pitää niinku kiittää heitä. Joo, kyllä. Kyllä tämmösen auton näppäsee, mutta kun ei ole rahaa millä näppäsee. Joo. Se on semmoista. Joo. Pidetään Raikka kirjalla, niin kyllä tämä tästä. Yes. Eikö se ole niin, että on päättymättä rahaa niin? Syö näkkyleenpä loppuu. Hei,
No hei. Haluatko sä sanoa jotain? En kuin niin. Vähän jouttiin Willwoodia modifioimaan. Eikö ne oo Bolton? Ei ollut Bolton. Hommattiin adapteritkin, että olisi ollut Bolton, mutta Eipä ollut. toisin kävi. Joo, niissä piti olla 1/8 tuumaa NPT-kierre. Näissä hommattiin nipaat, missä on se kierre, Okei. Okay. mikä muuttaa sitten 10.1. Mutta eihän ne mennyt ne muunnosnipaatkaan tänne paikalle. Aha. No nyt sitten tehtiin lopullinen ratkaisu ja 10.1 jenkä suoraan tuohon. Ei oo ongelma enää. Ei eikä OEM. OEM. Kyllä. No mennään tällä. Joo. Mitäs luulet, kun ensi viikkona mennään testaamaan tää uusin auto? Sitten ihan makia nähdään miten se toimii. Joo. Kyllähän se toimii. Varmasti toimii. Joo, kohta nähdään. Joo. On siisti. Kyllä. Kerrassaan siisti. Toivottavasti auto pysyy Niin, radalla. radalla, mutta ettei tule tippa silmään. Toivotaan. Katsotaan miten käy. Joo. Hei, Auto ei oo... hyvin se pysyy, on Joo. vahva luotto. Mutta joo, se alkaa niin kuin Lasse sanoi, niin alkaa olla aika hyvällä Joo. monilla. Milloin tää auto menee teippaukseen? Tomppati. Milloin auto menee teippaukseen? Viikon päästä. Viikon päästä. Kyllä. Onko auto vielä ehjä? On. Ei sitä kasaa No niin. Otetaanpa uusiksi Miten niin? tää tuulilasin laittaminen. Koska sieltähän tuli tuolta Ylivieskan suunnasta Keskikorven Mikalta kuittailua, että tää lasi on asennettu väärin kilpuriin ja sieltä otettiin ammattilaista paikalle, niin Okei. Mutta semmoista. se tehdään nyt sitten kirjan mukaan. On näitä asennettu. Satoja, jos ei tuhansia. Elikkä täältähän me valitaan kaikki oikeat työkalut. Tähän siistille puhtaalle pöydälle kaikki pitää olla kliiniä ja puhasta ja aktivaattorit ja primerit ja näin. Ja nyt voitaisiin pitää jo pieni tauko. Ettei ylirasita itsesi. Että ylirasita itseä ja ei tuu vaan liikaa tehtyä. Okei. Hyvä. Tulee vaan hiki ja paha mieli. Pitäisikö mä käy syömässä? No kahvilla nyt ainakin. vois. Joo. Vois. Joo. A few moments later. No niin, nyt on kahvit juotu. Kyllä. Rauhallinen. Joo, niinku vasiasentät yleensä on. Se on meillä vähän tämmönen ammattitauti tää rauhallisuus. Okei. Mutta nythän mä pyyhin sitten rasvat pois. Koska lasinhan pitää pysyä näissä kilpa-autoissa niin vuosia. Tää on puhas paperitollukka ja rasvanpoistoainetta. Näin. Kevyesti kestäisi. Rauhallisesti. Voitais pitää pieni tauko nyt tähän. No otetaan. Lähdekää sun syömään. Mä vielä tuo yläreuna. Joo. Huomiseen. Huomiseen. Later. Ruuat on syöty. Joo. Fiilistelen vaan nuo pinnat nyt, että ne on eikä... Kato vaan, että varmasti kaikki onnistuu.
Kyllä se vaikuttaa siltä, että Niinkö? siihen on mahdollista lasi laittaa. Okei. Okay. Lähdetään kattelemaan noita varusteita niin tähän seuraavaan vaiheeseen. Okei. Okay. Niin, eli otetaan täältä steriileistä olosuhteista tietenkin tämmöinen. Onko tää niinku hospital conditions? Kyllä. Eli tämmönen tollukka. Joo. Pyyhitään tää aktivaattori tuonne, että saadaan aktivoitua tää lasi niin käyttökuntoon. Teekö Mika näin myöskin? Ei Mika ei tee näin. Okei. Okay. Siitä ei oo tämmöiseen hommaan, että sehän käytti sitä ammattilaista. Okay. Ja se olisi ihan hyvin voinut soittaa mullekin, niin olisi tullut kunnolla laitettu. En tiedä miten se olisi sitten laittanut se. Että nyt tosiaan niin tarkasti tämä laitetaan ja tää mustaa osaa ja pyyhkästään. On aika nätti kevyt homma. Joo. Sitten niin saa se aktivoitua oikein huolella, koska tää on hirveän tärkeää aktivointi tässä. Näin. Sitten tää saa heittää roskiin, koska niitä ei käytetä uudestaan. Sitten suljetaan tämä pullo, eli aktivaattori. Joo. Ja vie se omalle paikalle välittömästi, että se on sitten ensi lasiasennuksessa myös löytyy täältä. Nyt voitaisiin vähän miettiä sitä seuraavaa vaihetta ja se varmaan olisi tuo tärkeä, mikä mä aina teen. Eli mä primeroin tuon korin ja liimahan tulee aina koriin, ei lasille missään nimessä. Tää on Pro. Tämäkin voit leikata pois. Voi laittaa myös lasille, mutta koriin kun se laittaa, niin se antaa vähän sitä pelivaraa sinne hommassa. Ja tämä on tärkeää eli saadaan sinne liimapohjustus tänne koriin, koska siellä on uusi liima. Aika ollaan tarkkoja täältä. Tässä tänne näin. Kannattaa muistaa hengitä myös. Joo. Sitten toinen puoli, kuljettajan puoli. Okei. Okay. Joo. Erittäin hyvä. Erittäin hyvä. No niin. Ja tämä on kans, tää laitetaan tuonne roskiin. Kuljetaan korkkiin ja viedään omalle paikalle, koska tätä me ei enää tarvita. Otetaanko kahvit nyt tänne väliin? No tässä ottaa ainakin jonkunlainen luova tauko tässä. Joo. Ettei tää nyt aivan... Tää työtahti niinku karkaa ihan hanskasta. Niin, voitais istua vähän aikaa rauhoittumaan. Palataan. Palataan. 1 hour later. No niin, nyt on taas vähän istaettu alas ja katsottu hommia. Tosiaan valitaan sieltä se oikea pää. Eli se pitää olla tämmönen. Tää on erittäin tärkeää, että se on tämmönen pää, niin saa semmonen korkeaharjainen tasainen liimamassa sinne. Okei. Okay. Eli ei tarvi sitten käyttää kumisaappaita koko ajan. No mä en tiedä, mä en oo ammattilainen. Mutta täällä meillähän on jo tämmöisessä lämpöhauteessa meillä tää liima. Ja saadaan se vähän mukavan pehmeäksi, ettei tuu jännetuppi tulee hustakaan. No joo, nyt me voitais katsella, että millä me aukastais se. Täällä olisi tämmönen leipäveitsi. On oikein silleen. Joo, kätevä. Mä uskon, että tällä kun me leikataan tää liimaa, niin saadaan tää DNA pois tästä. Niin... No ei oikeesti. Katsotaanpa seuraava työkalu. Joo. Eihän tässä ole mikään kiire. No ei.
Otetaan vaikka sakset. Milvauket. Ei oo mikään kynsisakset. Noin. Tää on tosiaan semmoset sakset, että kun sä leikkaat paksua paffia pöydällä, niin kannattaa varoa, että se pöydän kansi ei jää väliin. Huomaa sitten me... Kato. Noin. Tuleeko suosia? Joo. Mä vähän herkuttelen sitä. Noin. Näin. Nyt me on saatu se kakka siihen ihan huulelle. Niin, nyt lähdettäis pyyhkiin pintaa tuonne. Siellä on primer jo kuivunut koriin ja Okei. siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Ja tämä vaihe on myös se tarkin vaihe, eli tämä on ainakin yksi tarkimmista vaiheista tässä hommassa. Okei. Vaaditaan vakaata kättä ja sen takia tämäkin tiimi on päättänyt käyttää tässä niin ammattilaisen apua, eli minun apua. Totta kai. Mutta ennen kuin ruvetaan levittämään, niin voitaisiin pitää pieni tauko, ettei me ihan väsähetä. No joo. Käykö kahvilla? Mennään. One eternity later. No niin, ja nyt ollaan tultu hiljentyyn tähän työpisteen äärelle ja seuraavana tosiaan olisi yksi tarkimpia työvaiheita tässä projektissa, eli liimanlevitys. Ja tosi tärkeää on saada semmoinen korkea harja siihen, että me saadaan se lasi istumaan siihen erittäin mukavasti. Eli se harjas on se idea, että se ottaa tasaisesti ja hyvin, ja sitten kun se painetaan asiaan nimenomaan, ei hakata koskaan. On joskus nähnyt, että joku on hakannut lasia. Sehän on täysin vastuuta. Aloitetaan täältä ylhäältä. Tehdään oikein korkea harja tänne. Ja ollaan tarkkoja tämän kanssa. Tuliko faksi? Tuli faksi, jos on varmaan joku lasiasennus tuolla tien päällä. Ja tasaisuus. Se on tärkeä. Saako tuolla nykimällä justiin? Ei saa. Oi, siinä oli tommonen kiinnike. Mutta tää on, niin kuin sä huomaatte, kuin tarkasti mä levitän tämän ja se käsi ei vapise. Ei. Ja fakseja tulee. Ei edes tiukassakaan tilanteessa. Varmasti lasin asennustilauksia. Näin. Ja otetaan tuohon pieni tauko. Joo. Kahvit tai lounas tai... Käydään ulkoilemassa. Okei. A few moments later. No niin, olipas raikas happihyppely. Ja nyt voimmekin jatkaa täältä. Tarkasti tää sauma, että siitä ei tule semmonen. Ja tosiaan etusormella on hyvä ottaa tukea täältä. Se on yllättävää, että tässä Mercedesessä on mahdollista. Normaalisti tulee aika paljon haavoja tuo etusormella, kun se on niin mätä. Tää sitten näitä vähän korjailla tällä ennen kuin lähdetään sitten siihen ehkä yhteen tarkimmista vaiheista tässä, eli lasin asettelusta tähän liiman päälle. Okay. Ja kiinnitetään se sitten koriin. Ja nyt näette tässä tapahtuvan niin vasemmalla kädellä levittämisen, joka ei ihan joka puolelta onnistukaan, että sen pitää olla harjaantunut tämä homma. Ja näet kuinka tasaista sitten tulee. Ja niin kuin kuuluu tuo korkea harja tuonne ja saadaan se lasi sitten kivasti istumaan siihen. Se olikin yksi raskaimpia vaiheita tässä, vasemman käden puristaminen. Tullaan sieltä tänne päin. Niin sanottu loppurutistus.
Täällä on niin hiljasta, että melkein kuulee sen paineen. Oi. Ja tässä näette tää oikeaoppisen lopetuksen. Ja Ari on nyt korkea ja siihen on hyvä asetella lasio. Heitetään se siihen. Tarvin avustajaa. Okei. Ja se on Patrik Vari, joka siihen on tiukken valikoitunut. Elikkä siihen ei ihan pahainen mies käykään. Niin ottakaa kiinni siitä, niin se on nestetankannut itsensä ja varmasti voimin saa tähän hommaan. Älä! Elikkä nyt lähdetään. Sä voit tehdä myös näin, että otat se ove auki, kun sulla ei oo ovesta. Se on hyvä ottaa vastaan täältä. Näin niin tää on vähän niinku semmoista niinku koodien käyttöä. Mutta tosiaan katse yläpinnassa sinne mihin se kuuluu. Mahtuuko se sinne? Pitääkö se laittaa yksi puoli kerralla? Joo. Sinne eikö sulla oo sinne? Ahaa. Ja nyt tänne. Onko se siellä? Lähellä. Nyt. Tämmöstä ei oo käynyt koskaan mulla. Ollaan varovaisia. Mä näin nyt se haki sen paikas sinne. Miten meillä on siellä? Meillä on oikein kivasti täällä. Ja katsotaan nää linjaukset ja... Siinä oli pieni tommonen... Mut se voi leikata pois, ettei vaan tuu mitään epämääräistä. Sä voit myös syyttää mua. Totta. Tosiaan... Mähän en oo ammattilainen niinku No ei, että... avustaja lähinnä. Ja painellaan tää sillai kevyesti. Ei missään nimessä hakkaa. Ja niitäkinhän on nähty. Ja ollaan tarkasti katsotaan, että täällä on kaikki linja kohdillaan, koska meillähän on vielä tässä aikaa säätää tätä lasia, että voitais pieni tauko pitää tähän ja sitten katsotaan ne. Tähän niin. Kohdillaan. No niin, eli tosiaan lasi paikalla ja uutenahan se on kiva ja 400 000 kilometriä sepelirekan takana, niin se tietenkin tekee siihen vähän jälkiä, niin kannattaa käyttää Autoduden pinnoitustuotteita. Ja Autodudelta nämä ja koodilla Black Smoke tai ehkä. Okei. Joo. Koodilla Black Smoke. Sille jonkunlainen alennus. Kannattaa kokeilla sitä ja näkee, että mikä alennus sitten tulee. Kiitos. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.